se on pakkanen nyt. Täällä on nyt kaikki jäässä. 12. Nythän on hyvä hetki kokeilla, mitä tänne kuuluu. Mä veikkaan, että täällä kuuluu naks. Otetaan vielä yksi hehku. Start. Lähenny käyntiin. Laiskasti lähtee kyllä käyntiin 12. Sanoisin näin, että ei tää kyllä mikään talviautojen aatelija ole tämä laite. Nyt täytyy lähteä tankkaamaan. Mulla on tossa pulloja ja kaikkea muuta. Niin tässä on vielä semmonenkin hauskuus tässä autossa, kuulkaas ihmiset, että antaa se nyt vähän aikaa käydä. Jos mä nyt menen latkaisemaan, täällä on toimeen. Oman auton kilometrikorvaus on 0,2. Nyt lähti lataamaan, mutta 13,7. €0,2 kilometri. Semmosta. Uskaltaisikohan tänne lyödä jo ton pykälän päälle? Uskaltaa lähteä menee. En tiedä, onko se kahmeista laatikkoöljyistä vai mistä johtuva asia, kun kylmänä laitat. No eihän tällainen 12 vielä oikeasti oo mitään, mutta tälle se tuntuu oleva. Tää on tällainen nyplättävä ennen käyttöä. Ennen se. Nyt se meni kiinni. Tolle pitäisi jotain alkaa tekemään. Nyt se toimii ilmeisestikin se startti. Kyllä se startissa varmaan oli. Mulla on se vanha startti vielä tuossa olemassa. Mä tässä mietin semmoista hommaa, että mikä tää rapisee? Mietiskelen sellaista hommaa, että pitäisköhän ihan oikeesti niin jollekin osaavalle viedä toi starttia, jos se löisi sen palasiksi ja putsaisi ja vaihtaisi hiilet. Ja kun muutenhan se toimii ihan hyvin. Mut kyllä tää niinku vähän laiskasti mun mielestä pyörittää pakkasella. Et kyllä tähän se sähköjuttu pitäisi saada toi tolppa. Mä tarttisin oikeesti jostain lahjoituksena sellaisen sähkötolpan. Ja sit ja 2,5 neliöistä sähköjohtoa siihen. Tosin voisi olla kolmivaiheen johtoa, jos sattuu, että tarvii jotain laajentaa siihen, niin olisi helppo laittaa siihen vaikka toinen lämmityspiste sit vähän matkan päähän. Tois nyt alkuun sinne vaan olla ja Kevin ja maan. Tai siis niinku vaihe. Siis vaihe, nolla ja maa. Ja jättäis vaan kylmästi ne kaksi vaihe muuta juttua kytkemättä. Että jos joskus tarvii laajentaa, niin sieltä voisi helposti ottaa sitten seuraaville systeemeille sitä sähköä. Että kolmelle tolpalle periaatteessa voisi mitottaa. Se olisi siinä sitten valmiina. Siinä yhdessä tolpassa, että siitä vaan jatketaan, jos joskus tarvitaan. Kun eihän sitä koskaan tiedä. Mistä näistä koskaan tietää? Niin se olisi hyvä olla 2,5, niin se pystyisi sen 16 ampeeria siihen huoletta lyömään lohkot ja sisätilon lämpärit ja tällaiset. Tai voisihan se olla jopa paksumpaakin. Saishan se olla vaikka 20-senäkin. Mitä silloin väliin? Mutta kun se on se vaan paksujohto vaan maksaa niin älyttömästi, niin se on se juttu.
Kyllä tää vähän on semmonen kahneen lähteen näköjään käyntiin tää auto. Ton mittarin mukaan 11,5, mutta 12 tai 13 täällä on, mutta ilmeisesti toi starttihomma on nyt sitten niinku jollain tavalla elävien kirjoissa. Mä katsoin, tuolla on joku ihme huutomerkki tuolla taulussa näkyy. Sellainen tapaus tällä kertaa. Mennään palauttelemaan ihmiset noita puteleja. Saako puteleista raheja? Sekin olisi nyt kiva selvittää. Saispa täältä nyt vähän pimeätä rahaa pulloista. En kerro verottajalle. Pimeätä rahaa tässä mukavasti, että vois niinku saada tuota dieseliä tankkiin edes muutaman litran. Siinä on näköjään ystävällisesti tarjotaan tota joulun juhlajuomat. Sit se taas alkaa. Mites päin tää pitää tunkea? Onks sillä väliä miten päin näin tänne äkkiä? 40 senttiä. Ei varmaan muuten ollut pantiton törkki toi. Hetkinen, onks tää niinku jotain Lidlin juttu? Siis näistä ei saa kuin Lidlistä niinku. Ton takia Lidlistä ei kannattais ostaa yhtään mitään. Mut sitten ne kumminkin menee tänne. Mun mielestä näitten koneitten pitäisi antaa ne pullot takaisin, mistä ei rahaa tipu. Ihan sen takia tota Lidlin kamaa ei pitäisi niinku missään olosuhteessa ottaa. Sitten esimerkiksi tällaisesta, niin tosta kyllä saa, tai ainakin muualla saa. Niin kuin täällä näette, niin saa. Tässä on nyt tää epämääräinen juttu. Sieltäkin tuli rahaa. Kiitos. Ei sieltä kyllä kauheasti tullut. Ei tullut. Ei sieltä tullut kuin 380, en mä pääse tankkaamaan sinne rahalla. Mä olisin toivonut, että vitonen olisi tullut, ei. Ei tullut vitosta. Kyllä menee huonosti nyt. Oi oi. Kyllä se nyt tuntuis starttailevan. Tämä on tavallinen kirjoitus. Aina on
Kyllä, muuten isi osaa. Tää on nyt ihan jäässä tää tie. Heti kun painat pakin päälle, vilkkuu valo. Mene, mene. Ei löydy pito. Pyörii vaan. Ei vaikka luistonestot ja kaikki systeemit ole. Ei mene. Ja sit kääntyy tää. Ei mene. Otetaan vähän varovasti eteenpäin. Tää valu. Ei tää vaan valu. Koitetaan syttyä. En mä tästä pääse mihinkään. Mene nyt siitä tuo auto. Osaako se mennä siitä ohi? Tää on kyllä oikeesti... Tää on niin raskas auto. Tää vaan menee. Tää lähti valumaan. Pääsenköhän mä oikeesti tästä ikinä? Mä saan vauhtia. Ei näillä kitkapyörillä oikeesti muuten tällä tätä hommaa hilluta. Pitäisköhän vetää etuperi? Hei, tää käänny tonnekaan. Nyt on muuten sellainen keli, että kitkapyörä on HV-pyörä. Nyt on oikeesti sellainen keli. Kokeilla. Kuinka? Vauhtii 20 ja... Mä en varmaan pääse peruuttaa tonne. Koitetaan. Ei saa painaa kaasua liikaa! Ei saa painaa kaasua liikaa! Mene, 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 mene! Siinä on lunta! Jes, pitoa tuli heti heittämällä! Pääsenköhän mä tätä näkee ylös tällä keksinnölläni? Ei tää tän pahemman näköinen oo tää tie, mutta... Mut tilanne on oikeesti hei se, että... Kattokaa ne. Otetaan täältä lumen päältä vähän, jos saataisiin. Tähän on joku tuonut vähän hiekkaa. Sit jos mä saisin peruutettua tai jotenkin tähän, mä olisin oikeesti aika onnellinen. Ei valu. Koitetaan. Ei, tää lähtee valumaan. Nyt se ei enää käänny. Mene, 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 mene. Mene, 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 mene. Otetaan vähän eteenpäin. Ihan hyvin vähän ja hyvin hiljaa. Sitten otetaan taas eteenpäin. Näettekö kun valuu, vaikka ei auto mekku ihan tälleen vähän matkaan. Noin. Sitten varotaan luiskaa tossa. Taidaan jättää tähän. Mä en nyt jaksa venkslata enempää kuin tää on tällainen. Näinkin voi päivässä käydä.